Ja näin saatiin ja Popo ja Jenni sinne ylimmälle korokkeelle saa tuulettaa. Ja leveitä hymyjä. Ei halua tuulettaa. Tänään ei ole tuuletuspäivä ollenkaan. No niin, hyvä. Good. Bene, bene. Ja vielä annetaan raikuvat aplodit champion-luokalle, onnittelet Jakobo ja Jenni ja koko finaali, hieno, hieno kilpailu. Grazie, thank you. Jatkamme aikataulun mukaan kello 14.